Nyt mä oon leiponut täällä kaikki valmiiksi, laittanut tiskin, tiputtanut kahvin. Kello on nimittäin 9:30 ja nyt mä oon paistaa näitä kaiken näköisiä pulleroita. Mä näytän teille, mä tein tässä bagelitkin tuohon tiskiin äsken, joten... Eikö se ole aika hyvän näköisiä? On. Ja sit mä tein eilen pannakottaa siellä on, niin sit on tota suklaajuustokakku ja mangojuustokakku tehty uudet kanssa. Nyt on mun aamukahvi number 2 vuoro, koska tässä vaiheessa kun pullat paistuu ja mä otan, että munkkirasva lämpenee, niin on hyvin aikaa itselle myös. Voilà. Nyt meille saapui kombutsat tänne, The Good Guysin kombutsat, jotka on siis aivan parhaat. Noi kombutsat oli aivan hitti viime vuonna. The Good Guysin kombutsat on varmasti kaikista laadukkaimpia kombutsoita, mitä löytyy. Ja just sen takia me haluttiin ne tänne. Kommentoi alle, mikä näistä on sun suosikki? Rahkapulla, voisilmapulla, korvapuusti vai munkki? Mun suosikki on ehdottomasti korvapuusti, vaikka noi munkit on tämmönen mun bravuuri. Mä osaan tehdä ne niin hyvin ja vaikka vähän kehua itseäni. Mutta siis kaikki muut tykkää aina munkeista aivan sikana, mutta mun lempari on korvapuusti. Ketä tuli käymään? Kiitti. Hei Bruno. Tulit sä piristää äitin työpäivää? Tällä videolla on halmiina. Auto päälle ja Iisa kävi laittamaan vielä takkia, kengät jalkaa. Ja sit me lähdetään liikkeelle. Mäkin oon nyt freesautunut, mä vaihan Brunon vaipan ja sit mennään. Ihana päästä koko perheellä vähän aikaa ottaa niin kun irti arjesta juttui. Niin kuin moni teistä varmasti täällä ruudun toisella puolella tietääkin, että meidän kahvila sijaitsee Heinävedellä ja me asutaan itse Heinävedellä tällä hetkellä. Niin me halutaan näyttää tämän videon kautta, että mitä muuta täällä voi tehdä ja mitä kaikkea täällä on meidän kahvilan läheisyydessä. Mutta mulla on hirveä nälkä, mä haluan ainakin tänään käydä jossain syömässä. Me just tossa puhuttiin, että käydäänkö me ekaan luostarissa vai mennäänkö me sen jälkeen sitä ennen syömään vai mitä me tehdään. Mut se nähdään kohta. Pakko myöntää, että tuntuu kyllä ihan niinku luksukselta lähteä tälleen vaan perheen keskeen viettää aikaa, kun ei tehty sitä 2,5 viikkoa, 3 viikkoa kohta. Että ollaan vaan oltu keskenämme. Sitä on aika lämmin keli. 21 astetta lämmin. Hei mies! Muuten olisin kyllä ilman takkia, mutta Valamossa ei saa olkapäät näkyä, joten sen takia nyt takki päällä. Isak! Tuu tänne! Tule!
Täällä jos jossain on aivan hiljasta aina. Paitsi että Jaakob puhuu puhelimessa. Hoppa! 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 Käydään kirkossa. Eikö iso hieno? Jos te haluatte käydä täällä ja kuvaatte, niin kannattaa muistaa kysyä aina lupa. Tossa näkee kahvila, niin mä ajattelin ehkä jotkut pikku kahvit juomassa tossa. Joo, katso millainen paikka. Mä oon joskus käynyt tuolla, mutta sit on niin pitkä aika, niin mä en muista yhtään. Mä en oo ikinä käynyt. Täällä on niinku ravintola ja sitten on kahvila. Mun tekis kyllä jäätälöä myöri, kun tuolla on niin lämmin ulkona. Niin on. Pitäisikö ostaa tämmöinen jäätälö? Ei osata mitään tommoinen. Otetaan Iisakille tää. Mä muistan, mä oon pienenä syönnän pikkareet. Ne oli ihan parhaita. Näin on oikein hyviä kyllä Iisakin. Ne on tavaruutta. Oot isi tällasen. Onko hyvä? Kommentoi muuten alas, ootko ikin käynyt Lintulan luostarissa tai täällä Valamon luostarissa? Koska ne on oikeesti aika upeita ja näkemisen arvoisia paikkoja. Joku taitaa vähän nautiskella. Tästä sit löytyy tämmönen matkamuistomyymälä, joka on täynnä kaikkea hienoja näitä ortodoksisia ikonijuttuja, vaikka mitä. Pakko näyttää vähän. Täällä Valamossahan on myös oma viinitila ja ekan kerran tuli vastaan Valamon viiniä, kun käytiin Järvisydämessä. Ja siis se oli aivan sika hyvää. Täällähän on myös majoitusta. Täällä on tosi paljon erilaisia majataloja. Iisak haluaisi ihan hirveästi mennä pelaamaan noitten kanssa jalkapalloa. Rupeaa olemaan kyllä sellainen nälkä, että pakko meidän lähteä nyt syömään tonne
Karvioon matkailukeskukseen. Siellä on niin hyvät hampurilaisateria ranskalaisten kerran. Ja mun tekee hirveästi mieli. Niin pakko päästä syömään nyt. Siis tää auto menee niin kuumaksi äkkiä, kun täällä on niin kuuma. Aurinko paistaa suoraan tähän, niin aivan järkyttävä jano. Let's go to eat. Missä Iiseko? Tuossa, kokonaan. Meinaa sitä muuten syö jotain? En oo vielä ihan varma. Mä en oo syönyt vielä tänään mitään. Mä käyn tossa ulkona, niin syö aikaa. Kato, täällä on tällainen Heinäveden muinaiskohteita, luolia ja pyhiä paikkoja. Mä en edes itse oo tiennyt näistä kaikista. Kalliomaalauksia. Vitsi, tekis meille itekin voi kattoo nää joskus. Äsken tilattiin ruuat. Mä otin hallonsalaatin ja sä otit jonkun burgerin. Mä otin leiskariburgerin, eli tämän paikan joku oma tekemä. Mennään siksi aikaa oottelemaan tänne leikkipuistoon. Tää on aika uusi leikkipuisto. Niin, ja tossa on näköjään tuo minigolf-ratakin. Voisi tulla joku päivä pelaa minigolfia. Ui. Aika samankokoisia noin mökit, mitä meilläkin on. Varmaan tommosia pari hengen mökkejä. Sitten täällä on suppilautoja myös. Ja onks no kanootteja vai kajakkeja, en oo ihan varma. Etkä pääse. Haluutko apua? Ja tästä näkyy mitä kaikkea tässä. Ja meidän kahvila on siis Karviossa. Tai Palokis, mutta siis niinku samaa aluetta. Mut siis täällä on valaistettu kuntorata, frisbeegolfrata, jääkiekkokaukalo, talvisin urheilukenttä. Sitten kesäsin se uimaranta. Uimaranta itse ihan meidän niinku kahvilan vieressä. Tuise, kävänkö katsoa, onko meidän ruuat tullut jo. Bruno sai jotkut itkupotkuraivarit, niin tää lähti sen katon. Hei! Iisak, sä oot pöydällä! No ei kannata ottaa ilman lupaa, ne on kuumia. Tässä on muun ja tässä on Ritaan. Aivan hyvän näköinen tosu hallamusalo. On ihan täydellinen. Ruuat oli 5/5. Mikä lähti hakemaan vielä paperia. Iisak, miksi sä oot pöydällä edelleen? Me tultiin just tähän kotiin, kello on tällä hetkellä 5:30. Ja mä ajattelin lähteä tästä kahvilaan meidän työntekijöillä töissä. Mutta siinä on tullut käynyt paljon meidän seuraajia, jotka halusivat tavata. Niin mä ajattelin, että mä haluan mennä sinne ja mennä tutustumaan ja moikkaamaan ja tekemään töitä. Mun tekee mieli mennä tekemään töitä. Mä en jaksa olla kotona vaan. Kato Jakob tuota meidän kukkaa. Oho. Vaatii toi. Tupaan tuli jäi lahjaksi. Niin. Oho, en olisi kattonut sitä. Se on unohtunut ihan kokonaan. Tää on varmaan vielä pelastettavissa. No joo, enpä tii. Mä olen takaisin kahvilassa. Mä oon kyllä kerännyt tässä jo 1.5 tuntia asiakaspalvelu. Mä käyn yllättävän paljon tänään porukkaa silleen. Moni aina kysyy, että onko teidän kahvilassa käynyt porukkaa. Niin on ihan hyvin silleen käynyt. Vaikka jos viime kesän vertaan, niin joka päivä on ollut parempi päivä. Ja
meillä on täällä enemmän tarjoiltavaa myöskin ja laajempi se valikoima ja jotenkin selkeämpi kuin viime kesänä, ainakin mun mielestä. Ja siitä on tullut myös kehuja asiakkailta ja mökkejä on myös varattu tosi hyvin. Linki, alhaalla on linkki, jos haluat varata mökin, mutta siis on käynyt hyvin noin, tänään on käynyt noin varmaan 80 ihmistä. Niin se on ihan hyvin niin tälleen keskelle metsää. Päivä don! Kello on jo 8:05. Mä oon tehnyt kaikki hommat. Tai siis kaikki hommat. Siis en oo tehnyt vielä mitään hommia. Täällä just rupeamassa siivoamaan kahvilaa ja laittamaan aamuksi Ritalle kaikkeen valmiiksi. Siistin kahvilla, niin Ritalla on kiva tulla aamulla töihin. Nyt siivoamaan. Kassan laskenta ja sitten on päivä pulkassa. Kello on kohta 9:30. Mä oon tästä nyt vähän semmosia ylimääräisiä hommia, niin siksi mä oon ollut tässä niin pitkä. Siksi kello on niin paljon jo.